Hyvät seminaarin osallistujat ja arvoisa presidentti, kiitoksia kutsusta saada osallistua tähän ja tähän äsken listattuun, niin ehkä tälle areenalle 20 vuotta kuntapolitiikkaa on tänä vuonna, koska vuoden 2000 vaalit oli ensimmäiset, johon läksin mukaan ja siitä alkoi minun poliittinen urani tällä puolella. Ja sitä saan ilokseni jatkaa nyt sitten näissä tehtävissä. Ja ensiksi tietysti, jotta en unohda, niin onnittelut kaksille, joka on tehnyt merkittävää työtä, etenkin tämän tutkimuksen ja selvitysten osalta, josta me ollaan saatu kaikki nauttia. Niitä raportteja tuli jossain kohtaa eduskuntaakin ihan sillä, että hyvä, että kerkesi pysyä niiden perässä, mutta on arvokasta, että meillä on tämmöinen väline tai säätiö, joka tuottaa tätä tietoa niin, että me voidaan kaikki sitten sitä hyödyntää. Kun äsken myöskin viitattiin tähän tietopohjaiseen päätöksentekoon, niin kaksi on yksi iso osa sitä. Siitäkin huolimatta, että palaan tuonempana, mitä on juuri nyt tapahtumassa, niin ajattelin aloittaa hieman historiasta. Ja tiedetään, että kunnat on ollut varsin pitkään se suomalaisen yhteiskunnan kivijalka ja se alkulähde monelle asialle, mutta vuonna 1917 säädetty kuntalaki oli se, jossa ensimmäisen kerran säädettiin kuitenkin yhtenäiset vaalioikeudet kaikille. Ja se on omasta mielestäni se yksi kansanvaltaisuuden lähtökohta. Kuntavaalit pidettiin jo vuonna 18 ja se on merkityksellistä myöskin tässä maailmassa, jossa aina on mietitty, että miten ne kunnan päätöksentekijät pystyvät ilman valtakunnan hallitus-opposition rajoja tekemään niiden kuntalaisten parhaaksi niitä päätöksiä niistä alueellisista lähtökohdista. Ja tässä kohtaa ne paikalliset olosuhteet ovat erityisesti niiden kuntapäättäjien, jotka sieltä on valittu, niin tietenkin parhaiten tiedossa. On kokemus yhteisestä tekemisestä, yhteisestä osallisuudesta. No, menneinä aikoina kaupungeissa oli kaupunkiporvaristoja, niillä oli oikeus hoitaa hallintoa ja kauppaa, ja sitten maaseudulla papisto oli varsin merkittävässä roolissa niin, että sitten ne seurakunnat yhdessä sen kunnan kanssa hoiti näitä pitäjiä, jotka varmaan nimeltään olivat siihen aikaan. Siinä kohtaa, kun järjestettiin yhtenäinen tuloverojärjestelmä ja yleinen ja yhtäläinen äänioikeus, niin päästiin oikeasti ensimmäisen kerran tämmöiseen yhtenäisempään kunta-ajatteluun, mitä kunta tarkoittaa. Sen jälkeenkin meillä on ollut maailma, jossa oli kuntia, kauppaloita ja kaupunkeja, ja niillä oli myöskin lainsäädännöllä erilaisia tehtäviä ja velvoitteita. Eli ei tästä nyt niin kauan ole. Sitten ne säädettiin näitä tehtäviä kunnille, ja siinä kohtaa kunnat siis yhä edelleen lähenivät toisiaan, ja tätä tehtiin silloin 30-luvulla. Silloin oli määrätty joukko tehtäviä, jotka kaikkien kuntien oli hoidettava ja järjestetty. No, sotavuosien aikana niitä tehtäviä ei hirvittävästi lisätty ymmärrettävistä syistä, ei tehty paljon lainsäädäntöäkään tälle puolelle, mutta 50-60-luvulla aloitettiin uudelleen se kuntien roolin vahvistaminen niin, että määriteltiin lisää tehtäviä. Lakisääteisiä tehtäviä, joita nykyään puhutaan, että onko niitä liikaa vai ei, niin määrä kasvoi itse asiassa tuossa 70-80-luvulla. Ja se on hyvä peruste sille, että me silloin rakennettiin hyvinvointiyhteiskuntaa. Silloin tuli peruskoulua, silloin tuli kansanterveyslakia, silloin tuli monta sellaista elementtiä, jotka kunta vastaa, mutta ne on lakipohjaisesti kuntien järjestettävänä. Yllättävää ehkä kuitenkin on, että eniten tiukkaa lainsäädäntöä, mitä kunnan on tehtävä, tehtiin 1990-2000-luvulla. Jolloin täydennettiin niitä lakeja, ruvettiin määrittelemään tarkemmin ja hienojakoisemmin, mitä ja miten sen kunnan täytyy näitä tehtäviä hoitaa. Ei riittänyt enää se, että on määritelty, että kunnan on joku tehtävä hoidettava, vaan ruvettiin määrittelemään tarkemmin, millaisella henkilöstöllä, kuinka paljolla henkilöstöllä, minkälaiselle asiakasmäärille ja monta muuta kysymystä, minkälaisilla tiloilla. Tätä tehtiin erityisesti tuossa
vuosituhannen vaihtuessa. Heillä tarkoituksena oli tietenkin kaikille kansalaisille tasalaatuisemmat palvelut. Niin, että kansalaisten yhdenvertaisuus toteutuu riippumatta siitä, missä kunnassa, missä päin Suomea sitten asuukaan. No hyvä kuntaväki, mä oon oikeasti tosi ylpeä, että suomalaisista kunta- ja valtiosuhteissa on paljon sellaista, mistä kannattaa yhä edelleen pitää kiinni. Äsken aamupäivän kokouksessa olin pitämässä kutanekkiä, jossa kuntien ja valtion neuvottelumenettelyssä käsitellään kaikki lainsäädäntö yhdessä. Niin, että tarkastellaan, mitkä on ne taloudelliset vaikutukset jokaisen lain kohdalta, jotka tulevat jotenkin koskettamaan kuntia. Ja sen lisäksi me tehdään vuosittainen kuntatalousohjelma yhdessä. Nämä esimerkit ovat sellaisia, mitä ei löydy monesta muusta Euroopan maasta. Mutta suomalaiseen järjestelmään nämä on kirjattu ihan lainsäädäntötasolle. Meillä tätä yhteistyötä tapahtuu tietenkin hyvin monella tasolla, kaikissa lainsäädäntövalmistelussa, työryhmissä, erilaisissa hankkeissa ja alueellisessa yhteistyössä. Meillä tähän ehkä vaikuttaa myöskin se kysymys, että meillä tuntuu olevan samat päättäjät kuntatasolla niin kuin valtakunnan tasolla. Kuntapuolue on se suurin puolue, joka näyttäytyy eduskunnassa. Nyt uusista viime keväänä valituista kansanedustajista 171 on samanaikaisesti kuntapäättäjiä. Tämä on myöskin historiallista, tai siis merkityksellistä, kun katsoo suomalaista mallia moneen muun maan esimerkki. Muun muassa Ruotsissa ei ole tällaista määrää kuntapäättäjiä siellä Riksdagenissa. Sen takia haluan pitää tätä yhä edelleen vahvasti mukana. On tärkeää, että me jatketaan tätä yhteistä tekemistä niin, että meillä on yhteinen tavoite. Kansalaisten, suomalaisten paremmat palvelut ja kansalaisten parempi hyvinvointi. Ja tähän kansanvaltaisuuteen, jossa siis me yhdessä järjestämme näitä, liittyy se kansalaisten osallisuus. Ja kansalaisten osallisuus tietenkin vaalioikeuksien, yhtenäisen äänioikeuden, mutta myöskin uudenlaisten osallistumistapojen osalta on se, jota on yhä edelleenkin kehitettävä. Me emme ole täällä ei kuntapäättäjinä eikä valtion tasolla vain sitä hallintoa varten, vaan niitä kuntalaisia varten. Ja niin ne kuntalaiset pitää uusiakin menetelmiä käyttäen olla enemmän mukana tekemässä sitä yhteistä hyvinvointia sinne omalle alueelle. Koska näin se oikeutus myöskin tähän kaikkeen tulee paremmin. Meillä tässä ajattelussa, kun me mietitään julkista hallintoa, niin on tietenkin tärkeää puhua koko ajan samaan aikaan sekä kuntien että valtion hallinnosta. Ja tähän me ollaan tekemässä myöskin yhteistä ajattelua. Me teemme julkisen hallinnon strategiaa ja julkisen hallinnon ohjelmaa. Ei eritellä kuntien ja valtionhallinnon, vaan yritetään miettiä näitä yhdessä. Tuosta etupenkistä tulee huomautus, että aika alkaa olla loppumassa. Ja nyt sanon tähän loppuun, että meillä on tehty laajaa kyselyä, mutta myöskin laajaa selvitystä, niin että huomenna julkaistava kuntien tilannekuva tulee avaamaan meille huomattavasti nykyistä paremmin kaiken sen tiedon, jota meillä ei kaikilta sektoreilta valitettavasti ole, mutta kaikki se tieto, millä me arvioidaan suomalaisten kuntien elinvoimaa. Liittyykö siihen äsken mainitut väestökehitykset, liittyykö siihen yritysten määrä, liittyykö siihen tulopohja, mitkä kaikki elementit siihen liittyy. Ja tästä tulee iso raportti, joka julkaistaan huomenna, ja sen jälkeen pääsemme poliittiseen keskusteluun, mitä näiden kuntien tulevaisuuden osalta olisi tehtävissä, jotta meillä yhä edelleen tämä vahva itsehallinnollinen kuntakenttä tulevaisuudessakin on se toimija, joka tästä suomalaisten hyvinvointiyhteiskunnasta kantaa sen suuren vastuun. Onnittelut vielä ja kiitoksia.